Heippa hei! Tällä videolla mä aion kertoa siitä, miksi puut on mulle niin tärkeitä. Samalla mä maalaan tällaisen fantasiapuun. Puut on tärkeitä ekosysteemille, koska ne tuottaa happea ja luo elinympäristöjä monille eläimille. Esimerkiksi monet pikkulinnut, oravat ja lukemattomat hyönteislajit asuu puissa. Puita on helppo arvostaa sen takia, miten hyödyllisiä ne on. Mutta sen lisäksi mä rakastan puita ihan vaan sen takia, että ne on niin majesteettisia ja upeita. Mä oon aina tykännyt puista. Mutta mitä vanhemmaksi mä tuun, sitä enemmän ne mulle merkitsee. Minäpä kerron esimerkin. Mä oon opiskellut klassista musiikkia viimeiset 6 vuotta. Ja musiikki on aina ollut mulle tosi tärkeää. Viime keväänä mä tajusin, että mun prioriteetit on muuttunut. Toukokuussa mä sain vapaalipun yhteen sinfoniaorkesterin konserttiin. Konserttipäivänä mä olin kävelemässä ulkona ja kuulin, miten kevään ensimmäiset koivunlehdet suhisi tuulessa. Lehtien suhinaa ei kuule koko talvena, koska koivut pudottaa lehdet talveksi. Sillä hetkellä mä tajusin, miten ikävä mulla oli ollut sitä ääntä. Mun silmiin tuli kyyneleet. Mä totesin, että mikään siellä konsertissa ei voisi olla minusta kauniimpaa kuin tuo lehtien soittama musiikki. Enkä mä sitten mennyt konserttiin. Monesti kun mä käyn kävelyllä, mä pysähtelen välillä katsomaan puita. On niin kaunista, kun auringon valo leikkii oksistossa ja kun lehdet aaltoilee tuulessa. Samalla mä kuuntelen sitä ihanaa suhinaa. Loppusyksy on mulle aina raskasta aikaa, koska musta tuntuu, että mun pitää sanoa hyvästit puille taas 6 kuukaudeksi. Totta kai puut on olemassa talvellakin, mutta ne on horroksessa. Se on vähän sama asia kuin jos joku ystävä asuisi samassa talossa, mutta nukkuisi aina vaan. Havupuut toki näyttää aika lailla samalta kesät talvet. Mutta koivut, haavat, pihlajat ja muut lehtipuut muuttaa muotoaan syksyllä.
Yks Suomen parhaita puolia on se, että täällä on melkein joka paikassa puita. Joka puolella on metsiä, joihin voi vapaasti mennä. Ja jopa kaupunkien keskustoihin on istutettu puita, mihin vaan mahtuu. Verrattuna monien muiden maiden kaupunkeihin, suomalaiset kaupungit tuntuu melkein metsäisiltä. Minä rakastan puita. Entä sinä?